Terve. Tämä video aihe on kommellukset. Ja mä halusin kuulla teidän mielipiteitä, mikä on ollut hauskin kommellus, mikä on ollut ei niin hauska ja mikä on ollut vakavin tunne, onnettomuus tai tämmöinen vahinko. Ja minun elämään siis on aivan pullolla vahinkoja, on niin tuommoisia kommelluksia. Että haluaisin kuulla teidän omista kommelluksista, kun sanat taas hukassa, voi jättä. Että mikähän kommellus mulle tulisi ensimmäisen mieleen. Varmaan jo kerran kun sisko asui Helsingissä, niin mulla oli eka kerta Helsingissä varmaan aiku siellä ja sitten oltiin Itäkeskuksessa kävelemässä. Kaikki oli tiedätkö niin uutta ja ihmeellistä, että kaikki oli kauppoja paljon. Ja mä muistan vielä täysin sen, että mä vaan kävelin siinä yläkerran niin kuin ylätasanteen tai tuommoisen yläkerroksen käytävällä. Ja sitten mä katsoin, että siinä on parturiliike tuossa noin. Katsoin. Sitten mä että niin huomasin, että miksi tuossa on kripaa niin kuin ilmassa niin sitten on samaan tien lasiove. Heti kuule selälleen, kuule samperi vietoja. Mä muistan, kun ne, mikä oli parturikamppa, mua mikä olikin, niin ne vähän naureskeli siellä. Ja siis kohan, että mitä sä teet, että ylös sieltä samperi vietoja. Kaikkia vaan on sitä etäkehtä olleen. Se on yksi. Ja sitten kaikkia niin mahdollista, niin vitsi. On mulla oi, että muistas kaikki. Tämä on niin kuin parhaimmat, hauskimmat. Tämä on niitä kyllä tässä kohta 34 vuoden aikana kyllä sattunut paljon ja niin on niin hyviä kuin huonojakin ja on tosi niin kuin ratkirien mukaita ollut ja mutta niistä oppii, pahimmista oppii ja tiedätkö sun elämää, että tulee kommelluksia ja mutta totta kai toivon, että ei tuu niitä, toivon kaikille, että ei tuu niitä vakavia kommelluksia tai mitään, mitkä haittaa tulevaisuudessa elämää. Niin todellakin toivon, että ei kellekään olisi, mutta kyllä kieltämättä elämä on tiedätkö semmoista, että tulee varmasti jossain vaiheessa. Että ei kukaan voi tai ei kukaan tai mikään voi olla semmoinen tässä elämässä, että ei tuu yhtään kommellusta tai vahinkoa, että tämä on varmaan ollut semmoinen ADHD, keskittymishäiriöinen sun muuta ja ylivilkas ollut lapsesta asti, että mullahan niitä on tullut. Voi vitsi. Niin. Mutta vitsi, kun muutaman kerran pari kaverin kanssa ollaan puhuttu, että miettikää, että jos silloin kun mä olin nuori ja junnu ja lapsi, niin siinä 90 aikana, jos olisi ollut GoPro ja olisi ollut terkö semmoinen, niin olisi nauhoittanut niitä, niin voi vitsi, kyllä. Mä voin kyllä sanoa, että valtaus olisi ollut semmoista ei julkaisumateriaalia, että vaikka minkälaista. Mutta se on mennyt tämä aika, että nyt ei muuta kuin katse tulevaisuuteen. Mutta kyllä niitä on. Välillä tiedä, kun mulla on tämmönen, miten mä sanoisin, semmonen joukkonaurattaja oikeasti itse sanoo, että mä saan niinku aika valtaosin mä saan kyllä porukan nauraa omilla jutulla tai omilla hövötyksillä tai tämmöisillä hölmöilyllä. Jos on tiedäkö, mulla on taipuvaista sitten tiedäkö aiheuttaa iloa ja tiedäkö riemua ja naurua porukassa, että huomaa, että jos kun mä huomaan, että niinku jos joku on vähän allapäin tai niinku surullinen, niin kyllä mä niinku, mulla on jotenkin, mä en tiedä, onko se huomaavaisuudesta vai kiltteydestä vai mistä, mutta mä niinku haluan aina piristää muita ja naurun niinku naurauttaa jaksaa ja huumori yleensäkin auttaa niinku jaksaa eteenpäin ja vaikka niinku huonoja päiviä on silloin tällöin. Mutta niissä huonoissa päivissäkin on niitä varmasti hyviä juttuja, jotka ne vain pitää löytää. Ja nauru kyllä yksi, se aina piristää ja näin. Ja
niin olen huomannut tuota, että mä osaan kyllä jollakin ihmeen tavalla, mä aina osaan piristää jotain kutaa, mutta välillä taas tiedä, kun mä oon katsot tämmönen omanlainen niin naurettava persona, niin tuota, välillä mulla silloin, kun menee liian lujaa, niin se menee yli, niin jollakin voi olla menee hermo, kun mä tuota pelleilen koko ajan, niin, että mä menen niin sen hyvän maun yli, niin sitten tuota, sitten mulle tulee tietysti semmoinen oma tunnon tuskia, että harmittaako jollakin, jollekin menee hermot kirjalle minun omaan tuota, menon karatessa liian kovaksi. Tarkoitan tällä, ettäkö vauhti on liikaa ja se niin menee se hyvän maun yli, niin sitten se on se, kun menee hyvän maun yli, niin tulee vähän semmoista negatiivista tilanteita tai semmoista niin kuin, aiheuttaa negatiivista mieli, sitä, niin kuin sitä semmoista olon tunnetta, että joitakin tai jotakuta voi ärsyttää tai tota, kiukuttaa, kun mä pelleilen, niin, mutta se on vain elämä. Se oikeasti on vain elämä. Eihän sille voi mitään. Ja mä innostun kato monta kertaa liikaa, että innostun liikaa, niin sitä huomaa, kun meno menee liian hurjaksi tai niin kuin, että menee se hyvä maa yli. Niin se, mutta mieluummin pyytää anteeksi, kun yrittää pelkästään korjata sitä menua ja hiljentää vauhtia. Niin mulla on todella iso ja korkea taipumus pyytää anteeksi, vaikka tirkoo semmoisia asioita, mistä ei välttämättä tarvitsisi pyytää, niin mä pyydän. Koska ei ole turha pyytää anteeksi, oli se pikku tai iso, niin aina voi pyytää anteeksi. Ja niin mä kyllä pyydän aika herkästi anteeksi. Ja kun mä haluan vain tirkoa kaikille ympärillä oleville ihmisille pelkkää hyvää, ja aiheuttaa tiedätkö, iloa ja naurua ja semmoista rentoa tunnetta, että kaikilla olisi hauskaa tai olisi naurua ja iloa ja kaikkia onnen tunteita. Niin haluan tiedätkö, kaikille vain pelkkää hyvää. Ja siksi mä oon tämmöinen ylivilkas ja tiedätkö, tämmöinen, että mä naurataan porukkaa paljon. Ja sitten kun se menee se hyvän maun yli, niin sitten se tulee vastakkainen se vaikutus, että ei olekaan niin nauravaa kuin, että pitääkö tuo koko ajan sekunnan, olisi kunnolla tai jotakin näin. Mutta sille ei voi mitään, mutta siitä voi, tässäkin tulee tietenkin siihen, että voi, virheestä voi oppia siinä hetkessäkin, että vähän hidastaa vauhtia onnisesti ja pitää sen vauhdin niin sellaisena, että voi kontrolla omaa käytöstä ja omaa tiedekö tämmöisiä, että ei muita ruvi tähän ja näin. Ja, niin, se on ihan itsestä kiinni, miten osaa kontrolloida niitä tilanteita, mutta kieltämättä mä kyllä myönnän, että mulla menee, en mä tiedä usein, mutta useimmiten, voisiko sanoa näin, niin tulee se meno liian kovaksi, että rupeaa oikein itsekin harmittamaan, kun joku sanoo kovasti tai jotain, että nyt on tietysti liian kova vauhti tai jotakin tämmöistä. Ja tulee tietysti semmoinen olo, että nyt mä en aiheutin tälle ihmiselle huonoa oloa, pahaa mieltä tai murheista mieltä, että tuonut, niin tulee se oma tunnon tuskat, että miksi mä annoin tämän tilanteen mennä tähän ja miksi että mä yritän pyytää anteeksi. Ja jos ei se mitään haittaa, niin kuitenkin tiedätkö, jää sen sisälle se murheen tunne. Ja mä yleensä turvaudun siihen, että mä vain katuan tilanteesta ja menen omiin nokkineni. Tai sitten jos ollaan jossain paikoissa, mistä voi lähteä. Niin me vaan tuun tänne omaan kotiin ja on täällä ja kuuntelen musiikkia ja
kärsin siitä yksinäisyydestä ja siitä murheellisuustunnista, että mä aiheutin omalla yliampuvalla käytöksellä sen mielialoja muille, niin se on tosiaankin ottaa tänne sydämeen ja on niin masentaa ja ahdistaa ihan äärimmäisen paljon, niin on jota, niin varmaan kun, no ADHD on tietysti semmoinen, että jos olikin tulee paha mieli, se on semmoinen normaali, mutta jos mulle tulee paha mieli, se on tietysti, mä voin koko maailman myyrä ja koko kaikki niin kuin, tiedätkö, heittää läskiksi, tai ei mitään heittää läskiksi, vaan niin kuin, tuntuu, että mä olisin niin kuin oman maan myynyt tai niin kuin näin, niin, että ADHD tuntee kaikki mielialat ja niin kuin mieltymykset, niin super tai niin kuin äärimmäisen voimakkaan. Että jos on surullinen, niin mä oon tosi surullinen, jos mä oon iloinen, mä oon yli-iloinen, jos mä oon onnellinen, mä oon yli-onnellinen, niin kuin tämmöisiä. Ja niin se aiheuttaa välillä mielipaa itsellekin, kun ei osaa, kun ei ole aivoissa, tiedätkö, sitä mielialojen tai tunteiden säätöventtiiliä, niin se puuttuu, niin se menee niin kuin, välillä menee niin kuin mieliala, silloin tällöin menee mieliala, kun tämmöinen näin. Jos mä niin kuin, täällä on iloinen ja täällä on surullinen, se menee niin kuin tämmöistä liikettä tekee mielialat, niin kyllähän se niin kuin itseäkin rassaa ja tiedätkö, on niinku henkinen taakka, kun on murheellinen tai niinku, että se on niinku raskas, niin se on sitten kantaa joskus, tiedätkö, se, että mielialaa pomppii, että se niinku käy raskaaksi. Mutta onneksi on niinku keinoja, vaikka niinku musiikkia, vaikka jos mulla on murheellinen olo, niin mä laitan Spotifyn päälle käyntiin ja kuuntelen yllätys, Battle Beastien uusimmasta vanhimpaan albumiin, niin sitä mä kuuntelen, tai sitten no harvemmin mä pelaan, koska mä oon kirja tai murhe, niin ei pelistäkään oikein tuu mitään, ja jos mä oon oikein murhe tai surullinen, niin mä yritän katsoa jotain komedioita, mitä löytyy Netflixiin, HBO Maxi, tuo Disney Plussa, mitä näitä nyt onkaan, niin ne no silloin tällöin auttaakin, kun mä vain pitää siihen elokuvaan tai sarjaan, mikä on komedia tai hauska tai mieleinen, niin upota tirko aivan täysin syventyä siihen elokuvaan, että ei mieti niitä surullisia tai ikäviä juttuja. Niin yleensä auttaa mulla aika paljon, mutta varmaan parhain on varmaan joidenkin ihmisten kanssa puhuminen ja purkaa sitä omaa oloa toiselle. Mutta tässä taas tullaan siihen, että kun olen liian huomaava, niin liian kiltti tai semmoinen iso tunteinen, niin mä taas joskus tiedätkö ajattelen, että haluanko mä välttämättä puhua tuolle, vaikka mä luotan yli 110%, että mä en niin kuin vaivaa tai rassaa tai tiedättekö, niin kuin, miten sanoisin, niin kuin rasita tai tiedätkö, aiheuttaa sille toiselle ihmiselle oma lisää taakkaa puhumalla omia ikäviä asioita sille, niin mä aina tämän kautta mietin ja näin. Mutta mulla ei tosiaankaan monta, mikille vaan voi puhua ihan, tiedätkö, puhtain sydämin. Niin, mutta ne, jotka on ja tietää sen heidän olevan itse sellaisia minulle, niin he on niin minun elämää ja terveyttäkin kalliimpi asia. Että semmoisia ystäviä ihmisiä kannattaa vaalia ympärille ja niin kerätä semmoinen kaatumaton ja semmoinen rikkomaton tukiverkosto. Ja semmoiset ihmiset, mitkä on aitoja ja semmoisia, mihinkä johonkin voi luottaa täysin, niin ne on elämääkin suurempi asia ja ne on sellaisia, jotka auttaa jaksamaan ihan joka tilanteessa. Semmoisia kantauksia vaalia ja niitä todellakaan ei ole monta, että mä oon niinku
sanonut, että, että joku ihmiset on semmoisia persoonia ja semmoisia niin sanottuja timantteja, että niitä ei tule kuin yksi tai kaksi kertaa koko elämän aikana. Ja silloin vain otettava siihen ohimenevään mahdollisuuteen kiinni, että ottaa sellainen ihminen oman elämän jo lähelle ja oman tukiverkostoon. Ja ystävyyshän ei ole sellainen, joka pysyy niin kuin hoittamattomana, että sitä ystävyyssuhdetta pitää hoitaa tukemalla, auttamalla, kuunnelmalla, kaikilla muissa, että se vahvistuu ja vahvistuu ja vahvistuu vasta. Ystävyys ei joidenkin ihmisten välillä ei tule, jos ei sen eteen tee oksit suuria ja isoja ja suuria asioita. Sen, jota se kantaa aina jokaisen muistaa. Joo, mutta kiitos kun katsoit tämän videon ja nähdään taas seuraavalla videolla, milloin sen tonkan, niin ei muuta kuin näkemiin ja hyvät illan tai yöt. Hyvät illan jatkot tai hyvää työtä tai hyvää huomenet. Tai milloin sä katsotkin tämän videon, niin hyvää päivän jatkoa ja kiitos kun katsoit. Moi moi!